Granaatti! Hopp! Ready, go! Stop! Tää, missä toi puun käyrä näkyy? Puun käyrä, ja siinä vasemmalla. Mennään. Hei. Mä menen alakertaan. Granaatti. Mä oon näin, niin totta, sulla on semmonen. Haluat tätä? Joo. Keltainen. Onko ne kelta? Granaatti! Osuma! Joo. Pessikö vaan muun granaatti? Lääkintää mies! Osuma! Joo, granaatti on tullut. Joo, yläkerta joku. Keltainen! Lääkintää mies, punainen. Joo, yläkerta punainen. Se on punainen. Granaatti! Siilo on tyhjää! Siilo tyhjää! Näytykö lippu? Ei muuta kuin etsimään! Tyhjä tää ei oo, mut ei kukaan ei opi. Tippu. Kaukana tonni ykkönen vasen. Muunkin ikkuna.
Sori. Vaneerin takana. On. Mä tulin sieltä. Stop! Pää meni alas. Joku ampuu keskeltä, en näe. Mikä väri? Täällä on keltaisia. Tossa on 1, 2, 3. Saa dumppia. Oh. Ja saa sen mökkiin jotain. Yksi, kaksi, kolme. Minä heti kolmas. Hop! Minun osui. Siellä jäi johonkin. Retku. On pissy suosta ampua 2 laukasta, toinen osuu jäi. Joo, ei se oli just joka ampuu muut varmaan. Antoni näköjään kuoli taas. Onko se joella vieläkin? Ei, mä otin sen. Joo. Yksi, kaksi, kolme. 1, 2, 3. Perääntykää. Punainen on siilolla. Mä siirryn siilon taakse. Hop!